No joo, päivää vaan taas kaikille. Laitetaan tämäkin video tänne YouTuben puolelle. Tämä on se kun käytti vaihtaa se teleskooppi vähän pitemmäksi tuossa Kempeleen Seppelinin parkkipaikalla. Tämähän pyöri nyt tuolla TikTokin puolella jonkun aikaa ja sitten on kai sitä varmasti jaettu melko monelle eri palstalle. Niin. Laitetaan nyt tännekin tämä. Vähän pitempänä ja vähän rauhallisemmalla temmolla tämä. Niin tuossahan oli tuo teleskooppi tuossa sajevesikaivossa niin jäänyt silloin alun pitäenkin niin liian lyhyeksi. Niin. Se oli sitä vaille, että se ei riitä ollenkaan, että se oli niinku ihan siinä kaivorungo ja se teleskoopin sauma, niin se oli sen verran nafti, että me tuli jo mursketta sitä sinne kaivoon, että se oli jonkun kerran jo vähän tyhjennetty sitä pois sieltä ja niin me sitten nyt käytiin silloin auki tuo kokonaan ja haettiin tuosta Melteksiltä uutta putkia siihen vähän ja vaihdettiin se. Tuossa nyt ensin asfalttileikkurilla leikkasin tuohon sopivan kokoisen aukon ja arvioisin, että tuon verran menneen se vaatii työskentelytilaa, että ei tarvi alkaa sitten jäljestä päin niin leikkelee mitään. Niin. Tuolla oli näppärä pihteellä nostella nuo kaivon takkaa nuo pienet palaset tuonne pois. Tuossa sattuu vaan aika märkä keli meille tuohon, mutta eipä se haittaa. Joo, tuo on kyllä aika hupainen nykyään tuo meininki tuossa, kun internettiä pitkin pääsee leviämään tuommoinen joku yksittäinen video. Niin. Nauro oikein, kun Kempeleen Seppelinin parkkipaikalla vaihtaa tuommoisen teleskoopin, niin sitten se leviää ihan niinku aivan ympäri maapallo. Mitä siinä olisiko ne 30 000 kommenttia siinä TikTok-videolla, että ei oo ihan joka kommentti jostain syystä kerennyt vastata eikä Google-kääntäjällä katsoa, että mitä ne tarkoittaa, mutta on siellä sitten kun muutamia on käännellyt, niin on siellä ihan semmosia hupaisia kommentteja. Moni oli kommentoinut sitä, että kuinka heidän maassa niin siellä laittais kavut kiinni ja kaupat ois kiinni ja kaikki hirviät isot sulut ja sitten siellä ois paljon miehiä ja monta viikkoa ois katu auki ja
Niinku tai kuopat auki olisi monta viikkoa ja sieltäpä niitä voi käydä lukemassa. Tuolla piti käyttää nuo reunakivet tuosta pois paikalta, että mahtuu operoimaan. Ja sitten vielä muutama rivi tuosta noita pienempiä kiviä tuosta. Niin. Mutta kyllä tämä, tämä kone nytkin näkyy, että kyllä se aika monen hommaa sitä on tällä päässyt tekemään, niin on tämmösiä pienempiä hommia ja sitten on vähän isompia hommia ja siltä väliltä sitten. Mutta eihän se tämmönen pikku hommakkaan, niin eihän se ole hommaa kummempaa, mutta kun tekee pois. Kyllähän tuossakin tuo pyörittäjä oli aika iso roolissa tuossa hommassa, että kyllä siinä olisi saanut lapiomies olla vähän enemmän liikkeessä, jos se olisi jäykällä kauhalla vaan vähän räpistellyt tuossa. Oli muistaakseni joku 75 senttiä, jokahan se on tuo teleskooppi normaali pituus. Se aletaan olla jo aika lähellä tuossa. Joo, tuossa irroteltiin tuo vanha kaulus tuosta ja tuo kehys ja pultattiin tuohon uuteen putkeen kiinni ja tehtiin 30 senttiä pitempi tuosta uudesta putkesta. Se sopivasti uppoaa tuonne sisälle ja se oli se tuossa itse kaivorungossa oli ehiä se tiiviste, mikä se on se läpi tai se kehys, mikä nyt onkaan, niin se oli ehiä siinä ja tiivisteet ehien, mutta kun painasi sitten uuden putken paikalleen. Ja laittoi vähän maita päälle.
Tuo peräkärry on ihan näppärä näissä keikkahommissa, niin saa kuljetettua nuo kaikki vermeet tuossa mukana. Nää sais olla yksi kuorma-auto ajelemassa noita vehkeitä, jos ei ois kärryä. Ja sitten jos lähet jonnekin keikalle ja otat vaan luiskakauhan ja lätkän, niin sittenpä siellä ois tarvinnut kaiken maailman muut vehkeet, niin parempi kun sitä ottaa se koko arsenaalin mukaan ja siinä se kulkee mukana. Tuo pikkulätkä kätevä tommosessa pikkuhommissa, se mahtuu paremmin tuonne kaivon taakse, niin oli näppärä lätkätä tuolle. Tuossa se meidän ruveta ihan ropottelee ihan maahan asti vettä. Oli melko isokin kuuro. Mutta se on oikeastaan hyvä tuossa kun lätkäilee, niin se on kostiana tuo maa tuossa, niin se paremmin lätkäytyy tuossa. Kyllä kai se kuivanakin lätkäytyy, mutta kyllä se tiivistyy paremmin. Sitten kun on tommosia hyviä maita, niin se, vaikka se on vähän märkä, niin se kyllä hyvin siinä lätkäkin kulkee. Niin. Niinpä se alkoi olla ruokatauon paikka, niin piti vielä nostaa tuo kansi tuohon paikalle, ettei kukaan mene tuonne kaivoon sitten sillä aikaa. Joo, nyt se rupesi melko lailla puottaan vettä. Joo, se oli tuossa ruokatauolla. Käytiin hakkeen sitten vielä noihin reunakivien alle vähän hienompaa ainetta. Saatiin pohjat tehtyä tonne. Niin oli sitä vaan, että alettiin nostaa jo kiviä takaisin. Kyllä tuossakin hommassa nuo piit on kyllä aika korvaamaton apuväline.
Tuo kivi onnistunut ihan kerralla, että oli pikkusen jäänyt nurkka kovaksi tuolta, niin piti vähän ottaa uusiksi. Kyllähän voi nostaa vaikka tommosen lapion tuolta ja lapio myös jättää niitä mihin sattuu. Niin. No siinä meidän mennä mursketta ihan kaivoon asti. Koskaan ei oo käynyt ja taas kävi. Pitää se välillä vähän siivotakin, niin kehtaa sanoa, että on ite käynyt täällä hommissa. Niin. Ja se pappakin opetti, että pitää sillä lailla tehdä, että kehtaa omille jäljille palata. Niin. Kyllä mä siihen on pyrkinyt. Tuo harja vähän, joku voi sanoa, että se on vähän pieni tuohon. Mutta se tuo harjaaminen ei oo semmonen pääasiallinen liiketoiminta tuossa meilläkään, niin se on nyt palvellut ihan riittävän hyvin tuo. Että kyllä tuo jalkamiehen voittaa. Ainakin mulla on semmonen tuntuma, että kyllä tuo on ihan hyvä. Tuohan on pikkukoneen harja, siinä on ollut pienen koneen kiinnike, mutta siihen on hitsattu tuo isompi. Tuo on kyllä aika hyvin tuossa kulkee mukana, niin eikä vie liekkaa tillalta kärrystäkään. Tuolla joskus on noita kaapeleitakin harjannut esille, jos on vähän semmoista huonoa maata, että hankala lapio ja sitten noita kiviä ja hiekkaa sehän, niin tuolla kun ropsuttelee, niin harjalla ne hiekat pois, niin se aika nätisti sitten tulee. Löytyy se kaapeli. Tuolla piti käydä vähän lätkäämässä kaverina tuossa, että saadaan kalustua taas alkaa pakkaan kärrylle tuossa. Saadaan homma paketti.
Tuo just sopiva kokoinen tuo kauha ja sitten on tuo sopiva kokoinen tuo lätkä, niin se menee tuonne sopivasti tuonne sisälle. Siellä oli joku roska tuossa ja siinä kato kyyti. Nytkään se olisi tavalle, että nostelis nuo tötsät tuohon paikalle, ettei kukaan riko Civicin etupuskuria tuohon vasiten. En tiedä oisko se jaksanut tuo jalkamies nostaa noita, mutta nostelipa nyt paikalleen. Mutta kiitos kun kahtoit tähän asti, niin katsotaan mitä sitä seuraavassa videossa sitten tehdään.